Moi! Mä lupasin tehdä sen videon, josta mä näytän mitä mä ostin. Mut mä en kerännyt tästä sit seuraavan päivänä, kun mä menen sinne. Mä en kerännyt tekee sitä ja mua harmittaa. Mutta siis joo, nyt mä voin näyttää mitä mä ostin silloin. Okei, mä ostin tän. Tän on tämmönen lavapaitahuppari. Ja sit mä ostin sellaisen, mikä sen nimi on? Se on vähän sellainen pitkä nytkin vittu. Mä en löytänyt sitä, kun mä äsken kotoin. Mä en löytänyt sitä. Sori, mulla on vähän nuha, mutta niin, mutta joo. Niin, mä olisin halunnut näyttää sen, kun mä en mutta nyt sitä. Niin, mutta siis jatketaan. Niin, siis mä olisin halunnut näyttää sen, mutta kun niin. Koko ajan höpötän tässä vaan jotain turhaa. Siis mä oon täällä komala. Mä en oikeesti tee käytännössä mitään muuta. Mutta mä ehkä menen tänään vielä shoppailemaan. Jos tyypille käy. Ei mulla ole kohta. Mutta tai kysyn, että voiko se tulla mukaan. Tai soitaan sille, että niin, toivottavasti. Mutta joo. Sori, mä istun tän tällä penkillä, koska olisiko mitään paikkaa, missä voi istua. Jos mä menin sinne kokkariin, niin sit musta tuntuu, että siellä puolisa kokeisi näistä jotain. Periaatteessa mun oli, että ei tulisi mitään, mutta niin. No nyt on parempi. Niin, sillain, mutta joo. Niin. Ja kommentoikaa, lykätkää peukkuu ylöspäin. Ja seuraava video tulee tänään tai sitten huomenna tai ylihuomenna. Mutta se on moikka!